säikä hiota tää hämähäkki. Liian monta juttua nyt kerrallaan. Hei oikein... Me nyt yritän ottaa... Oi vittu. Yritän ottaa melko varovasti. En nimittäin halus aloittaa ihan alusta tää homma. Kuitenkin yli puolisvälis nyt. Mistä nuo kivet tulee? Mä en tiiä. Ilmestyy... Ilmasta! Mit? Ja sit tuo hyppääminenkin on vähän omitusta, niin... Se ei niinku... Se ei oikein pysty kontrolloimaan sitä kunnolla ilmassa. Tai mä en ainakaan tos äsken voinut. Jostain syystä. Mä en muistakaan tätäkin. Siitä on kyllä oikeesti aika kauan, kun mä oon viimeks pelannut Super Mario Land 1 tai 2. Wow! Että niin... Niissä on... Niissä on aika huomattava ero. Sen verran mä voin sanoa, että... Niin Super Mario Land 2, se on yhtiä mun lempi Game Boy-pelejä. Joskus kidenet tuli pelattu aika paljonkin Super Mario Land 2. Mä tykkäsin siitä pelistä, ja itse asiassa tykkään vieläkin. Mä oon miettinyt, vois melkein tehdä siitä läpipelun, jos mä osaan sitä vielä pelata. Siitä on oikein ihan pirun kauan, kun mä oon sitä viimeksi pelannut, niin mä en muista siitä juuri mitään. Kun sit sen mä muistan, että siinä on... Aah! Että niin... Kyllä muistakseen pari semmoista... Pari semmoista ärsyttävää juttua. Ja sitten niin, että siinäkin on niitä kummallisen näköisiä vihollisia. Mä en edes muista, mitä ne on. Jotenkin musta tuntuu, että mä toistelen vain juttuja niitä. Oikein meinaa keksiä, mitä sanottavaa. No, itse asiassa kun mulla oli suunnitteilla, että niin mä teen niin kesälomavideota. Niin digikameralla otan videomateriaalia, mutta... Se nyt ei ihan mennyt putkeen. Välillä se oli silleen, että niin unohtuu ottaa kamera mukaan. Välillä sit taas oli, että niin ei sit taas meidän osaa mitään järkevää aikaiseksi ja niin poispäin. Mutta... Mä itse voisin kertoa tässä nyt ihan muuten vaan teidän, että niin... Mitä kaikkea lomalla tapahtui. Mä olin jo tosiaan Jonin luona Jyväskylässä. Ja siellä... Tuli semmonen pien polttarijengi vastaan. Ne oli naisia. Yksi oli pukeutunut joksi kuin prinsessat. Hei, oliko täällä neuvoja avioliittoon? Joni sanoi, että ei oo jatkomatkaa. Sitten piiritti minua. Mä sanoin, että en mä oo ollut avioliitossa, ei mulla oo mitään kokemaa. No kyllä sulla on jotain hyviä neuvoja. En mä keksi mitään. Sinkkumiehenä, niin en mä keksi mitään. Niin sitten ne... Kyllä 10-vuotiaat tytötkin osaa vastata. Mä vaan sanoin niille ihan suoraan, että no, mä en oo 10-vuotias tyttö. Sitten ne kattomaan hetken, että just. Sitten ne vaan sanoi, no me helpotetaan vähän. Kysytäs sulta näin, että niin minkälaisen naisen kanssa menisi naamiin? No, semmosen kokeinen kanssa mä jakson olla. Sille äkkiä vaan heti jotain. Sitten ne kirjoitti sen vittu ylös. Sitten ne kysyi, että mikä sun nimi on? No, en mä omaa nimeä anta, mä oon Reijo. No ne kirjoitti, että joo, Reijo sanoi tälleen. Ja sitten... jos olis kysynyt sukunimeä, niin mä olisin mennyt ihan lukkoon, mutta se jäi siihen se juttu. Sitten niin... Viimeisen viikon tätä mun lomaa, niin... Ihan täällä Taavetissa. Niin täältä tuli sellainen, niin... Täällä mä näin niin... Vittu Tartsanin. Tartsan tuli autosta ulos. Se oli... Se oli jotenkin kaveritin kai ryypiskelee. Se niinku käveli kaljatelkikään, se otti vähän huikkaa, niin... Mä en sit tiedä, oliks sekin joku polttarijengi vai oliks joku... Oliks hävinnyt joku vedo vai mitä vittua, niin... Kuitenkin se oli ihan Tartsanin näköinen kaveri tuli sieltä autosta ja vähän... Pisti olutta naamari.
Vitsi, kun meikäläis kävi huvittaa ihan perhana. Tuu, kun mä nyt taas... Oh! Hölmölle menemään. No ei se mitään. Mut muut on niin, no tää loma mitä mä oon viettänyt, niin, tai oli, mitä mä vietin, niin se nyt oli vähän sellaista ja tällaista. Pitkälti silleen, että niin mä yritin työstää näitä videoita, mutta niin aika heikoin tuloksin. Ja sitten niin tota, aika pitkälti otin vaan rennosti, vietin aikaa pikkuproidin kanssa ja istuskelin terassilla. Beachilla oli tarkoitus käydä, mutta niin se jäi vähän... Se nyt jostain kumman syys jäi vähän toteuttamatta. Ja... Siellä Jyväskylässä jo tuli käynyt. Kuopiossa oli tarkoitus käydä, mutta mulla meni suunnitelma vähän vitus, kun mulla kengät levis. Mun piti hommata uudet kengät ja sitten kun niin... hommasin uuden luuri ja kaikkeen, niin... Sitten meni vähän pituralle koko saatana systeemi. Silleen vähän harmittaa. Onks nyt pakko jos käydä kutittamaan, kun tarvis molempia käsiä? Noniin. Taisko raavi? Tuu tarpeeks! Wow, okei. Okay. Kato käärme. Voi vittu. Mikä helvet? Mä en muista yhtään tätä! Apua! Juokse! Tähty! No niin, nyt voi juosta ihan kunnon. Tai sitten surfata näistä palikosta tai hyppätä tonne järvelle. Ja jostain kumman syystä ei vittu osaa uida. Se... Aaaaah! Mä en just sanoa, että sä niinku mennyt hyppätä tota päin, mutta niin sä hyppäsikin tota toista juttua päin. Saatana idiootti! Oh, vittu pölvästi! Tää juoksemenikin vähän tuntuu vähän omilta tälle... Se niinku räjähtää liikenteen sieltä tolleen. Sen takia mä välillä vaan niinku kävelen tälle, mut mulla on nyt jostain kummat... Nyt vanhan Super Mario... Tottumuksella mä yleensä juoksen. Mut tässä nyt on vähän pakko just tälleen. Ihan rauhassa. Voi jumalauta! En mä muista, että nää kontrollit tässä niin näin vitun kamalat. Miten ne onnistu ryssimään nää kontrollit tässä? Super Mario Bros. 1 toimii hito hyvin. Ja tää on julkaistu sen jälkeen. Miten ne on onnistunut munaamaan tämmöset kontrollit? Kuitenkin sitten ne sai fiksattua Super Mario Land 2 sentään sen. Ei niin, voi... Ei voi käsittää tätä. No, kuitenkin. Äsken. No se näyttää kohta 25 minuuttia jo. Mut nyt on tulossa viimonen kenttä. 3 life. No itse asiassa mä... No varmaan tulee tarpeet. Kyllä tää taitaa sittenkin ehkä mennä yhteen fucking videoon. Mä kyllä melkein pyrkisin pitää alle Wow! Melkein pyrkisin pitää alle 20 minuuttia, mutta... mä en halus pitää niinku alle 10 minuutin pituusiikaa videot. Että niin mä ehkä taajan pitää tää ihan tän pituusena. Ja kun mä kerkisin unohtaa ton jutun kokonaan, mä olisin niinku... Olisin nimittäin tokamaan jälkeen pistänyt sen kolmannen maan alussa, niin...
paussille ja sanoin, että jatketaan ensi kerralla, mutta niin... mä en tuu noihin, kun mä oon nyt vaan lässyttänyt tässä ihan vitusti fucking siihen. Niin, pistetään nyt yhteen pötkiä tää homma. Jos ei teitä hirveesti haittaa, tulee tää taas tämmönen pitempi video. Miksei... Miten... Voitko jätkä oikees pikkuhiljaa? Ota se... Ei tässä tuu mitään. Mario on huono lentokoneen lentäjä. No niin, saa mä sen pakin tähän. Se varmaan selittää, miksi mä en oo ikinä varmaan nähnyt Mario Party 3 Mario voittavan, niin... Ei se hae minipelis. Wow! Wow! Mä muistan, kun niin kerran niin easy-levelinen Valuigi voitti Marion hard-levelisen, niin Mario Party 3 siinä ei se hae minipelis. Mä olin silleen, että voiko tuo olla mahdollista? Mä katson, kai se on. En mä tiedä, siinä varmaan kävi vaan joku juttu, että niin kyllä se varmaan normaalisen hard-levelinen voittaisi. Hyvä, kun tässä lentokoneessa löytyy saatana pakki. Piip, piip. Mikä juttu tää nyt olevina? Ja miksi tuolla piikit, kun ei semmonen kuitenkaan pääse? Miks nuokin tuo tänne? Wow! Nyrkki. Pilvi. Pilvi, joka ampuu jotain fucking... Wow, lintuja. Tästä tuli jotenkin mieleen, kun tää Mario lentää tällä lentokoneella, noin linnut lentää, niin tulee heti mieleen se yks Super Mario Land Flash juttu, niin Mario lentää saatana lentokoneella ja sitten niinku jotain lintuja lentää sitä päin, ja sitten niin se Mario lentokone tippuu jotain paketteja, ja sit siin lukee Chicken McNuggets. Tietenkin huvittu. Joten huomattiin, että se ei ollut siinä. Nyt tää tulee joku tämmönen... Olisiko tuo alieni? Tuolla on jonkun sortin nimi varmasti tollakin, mutta... Mä en oo yleensä ollut niin noitten nimien perään. Mä oon yleensä vaan antanut omat nimet noille, niin... Moi vittu! Kiinnosta pätkääkään ton jätken nimi. Olkoot sen nimi vaikka... Rosittava pöllöpää. Okei, se on hyvä nimi. Ai mun pitää taistella tätä pilveä vastaan uudestaan. Kun ei tuo alienikään oo silleen niin vaikee. Mutta niin, jostain kumman syystä mä vaan saan tän nyt näyttää siltä, että niin meikäläinen on ihan avuton tässä. Voi! Ensimmäisestä kudista otat osumaan. No mä en oo varmaan onks mun hyvä enää antaa mitään vinkkiä, kun niin mä kuitenkin on nyt säännöt asiaan onnettomasti. Mutta niin, miten mä yleensä tän teen on, että mä painan vaan aata pohjassa. En silleen kato yhtään, että niin osuuks nuo panokset siihen vai ei. Mä vaan yritän väistää noita sen panoksia. Sit jos mä keskityn liikaa seuraamaan, että osuuks ne panokset siihen, niin käy huonosti. Ainakin mulla. Oh, Daisy Daisy. Thank you, Mario! Tosiaan, niin... Your quest is over. Tässä oli Super Mario Land. Ja ton, joo, tosiaan ton nimi on se Daisy. Tässä niin Daisy näkyy ensimmäistä kertaa. Ja näin meni avaruusalukseen. Ja lähti lentämään. Yksi juttu mua ihmetyttää tosin. Jos se kerran oli tuo alus koko ajan tossa ja se Daisy oli se... Miksi ei vittu lähtenyt karkuun sillä aluksella? Se vaati. Joo, eikä se italialainen läski putkimies tuu pelastaa miut. Vaikka tossa tuo avaruusalus ei sillä mitään väliä. Fucking dorka. Mä oon aina miettinyt tota.
Mutta, tässä oli Super Mario Land. Jos mä oikein muistan, niin tässä oli tota... vaikeampikin versio sitten. Tän jälkeen kun tää intro menee... intro. Kreditin menee. Tämmönen joo. Lyhyt yksinkertainen peli. Voi vittu, tää on nyt yli puoli tuntia. Kyllä mulla on pakko jossain kohtaa pätkästä ilman niitä tervehdyksiä ja heippaitusjuttuja. Voi paska. Tosi mä en tiedä minkä takia mä näin pitkään tätä vielä näytän tässä. Kuitenkin niin ei tässä niinku enää mitään oo luvassa. Paitsi, no tulee tohon The End. Sitten jää vaan tälleen ja tää musiikki jää pyörimään. Sitten kun painat starttia, se menee tänne. Nyt tossa on Marion pää tossa sienen sijasta. Ja tää on ymmärtääkseni nyt vaikeempi. Mut, ihan vitu sama. Tää oli Super Mario Land. Tää on taas yhtiä mun typeriä projekteja. Tää nyt oikeesti tulee ole kaksosainen, koska niin mä en näin pitkää videoa laita yhteen pätkään. Samppa kiittää ja summo.